DNA on tässä kesäduunissa on ollut mun mielestä parasta se, että on päässyt joustavasti niin kuin itsekin vaikuttamaan moneenkin asiaan. DNAlla ajatellaan oikeastikin niin, että ihminen on kokonaisuus ja silloin meillä on myös mahdollisuus esimerkiksi järjestää itsellemme vaikka pidennetty viikonloppuvapaa ja käydä vaikka festareilla halutessa. Mun mielestä se on ihan mahtavaa. Saa valita itse, että onko etänä vai toimistolla. Ja itselle nyt oli tärkeää, että pääsee tekemään myös toimistolle töitä. Ja vaikka kesätyöntekijä, niin sit saa kuitenkin aloittaa työt vaikka aikaisemmin tai lopettaa aikaisemmin. Että sitten on sitä joustoa siinä työajassakin. Tai keskellä päivääkin pystyy hoitamaan jotain asioita, jos on tarve. Että siihen suhtaudutaan silleen tosi rennosti. Niin varmaan se työn tekemisen vapaus on DNAlla yksi semmoinen asia, että me ollaan tehty joustavasti etätöitä jo vuosikymmenen verran ja se näkyy. Meillä on siihen mahdollisuudet ja työkalut tosi monella osastolla, että se on kyllä kiva.